Hi. Oh, how are you?
Hey man, how are you? I just realized I had the microphone like right inside the speaker. Meidän likakaivo on ihan täynnä taas. Bro rims? What are bro rims?
Hello, Tommy. Welcome. Thank you.
Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Joo, sä niinku meinaat, että mun tarvitsis tuohon sun satsuman paskaa niinku koskee tämmöisillä äijän käsillä. Siinä voi kuule vähän tulla senään hinttarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta tuo peltiä vähän silemmäksi. Mutta tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ainakin persettä myyt. Ei saatana vitun köyhät, mulla on 50% alennus kaikesta mitä täällä on, et sä niinku voi vielä väittää, että sulle rahat riitä, eihän tästä tuu yhtään mitään, mulla on business mitä mä pyöritän. Number
morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Perkele, ei myyä mitään ennen kuin oot maksanut vuoden. Älähän kloppi kaivoo kuvetta, sinä meinaa maksaa. Sähtänä!
all those streamers on Twitch, they all use steering help. I try to tell them to take steering help off, but they don't believe me. See? No steering help, zero. They should be up more. I like what I was feeling there. Ay, ay, ay. Niin vaan. Tämä on taas tämmönen päivä. Tämä on poliisiasia. Oh. Tästä nousee poika poliisiasia. Oh,
poliisi asia. Perkele, minä annan sille Nokialle sitä nuoriso-ohjelta heti, kun se näyttäytyy. Tämä sitten vilimien kattelusta on taas seurannut. Jahas. Nähdään. Mä jaksat poliisista päivä. Lain pitkä koura on sinukki tavoittanut viime. Jos et sinä heti tuu ulos, niin minä kaajan tämän talon. Eikö se sanaa kuulu? Now let's see that again if all went according to plan. Thank you.
Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei ole kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haave, mitkä sulla niinku kiiltää, että toi auto ei ainakaan. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, että mä pistän tää sun autosta kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittää. Mm-hmm.